ystävät ja tukijat siellä vastaanottimien äärellä. Nyt ehdokkaan arkealähetys lähetetään täältä Mätäojalta Malmin kartanosta. Ja kuten kuvasta näkyy, niin täällä on ihan hyvä keli. Ja tosiaan nyt sitten ehdokkaan arkea vappulähetys tulee sillä tavoin, että pidän tässä vappupuheen ehdokkaan arkea. Hyvät etäkuplavapun viettäjät ja muu juhlaväki. Elämme erikoisia aikoja. Viime vuoden maaliskuusta lähtien olemme kansakuntana kokeneet maailmanlaajuisen pandemian vaikutukset myös täällä meillä Suomessa. Vaikka rokotukset edistyvät nyt hyvää vauhtia, niin on edelleen olemassa riskejä, jotka ovat muodostuneet pelkästään riittämättömien rajoitustoimien tai erityisesti jäljitykseen liittyvien asioiden huonon hoidon johdosta. Tehdyt toimet ovat ainakin omasta mielestäni olleet liian poukkoilevia ja osaltaan mahdollistaneet tartuntojen huiman nousun viime vuoden syyspuolelta aina tämän vuoden huhtikuuhun saakka. Tukahdutus olisi pitänyt tehdä viime vuoden kesän jälkeen, koska taloutemme oli jo ennen koronaa huonossa jamassa ja erityisesti yritystemme kestokyky on äärirajoilla. Kompensointi ja tuet yritysten toimintaan ovat tietyltä osin jo pahasti myöhässä. Pandemian hallinnassa on kaksi oleellista asiaa, joita tulisi pyrkiä ja pystyä hallitsemaan samanaikaisesti. Ensiksikin tilanteen ollessa päällä tulisi paukkuja laittaa niihin toimiin, joiden avulla tartunnat saadaan alas mahdollisimman nopeasti. Toinen seikka on alueellisesti kohdennetut toimet, joka mahdollistaa toimintojen käynnistämisen niillä alueilla, joissa tilanne on jo hallinnassa. Tämä on talouden ja alueiden elpymisen kannalta oleellista. Yrityksillä ei ole yksinkertaisesti aikaa odotella hitaan päätöksenteon päätöksiä viikkoja. Fakta on, että pääkaupunkiseudulla asuvalla diabeetikolla on suurempi riski sairastua koronan vakavaan tautimuotoon kuin kainuulaisella. Ei ole mitään järkeä laittaa koko Suomi säppiin sen johdosta, että HUS-kunnat ovat epäonnistuneet tartuntaketjujäljityksessä. Mikäli tartuntaketjujäljitys olisi toiminut optimaalisesti HUSin alueella, niin tilanne olisi täysin toinen. Vantaankin ruuhkaa helpottamaan kutsuttiin puolustusvoimista lisäapua. Nyt kun tilanne on käsillä, niin ehdottomasti pitäisi pystyä kohdentamaan alueellisesti rokotusjärjestyksen painottamista niille alueille, joissa tartuntaketjujäljitys ei pysy enää tartuntojen perässä. Olen moneen otteeseen koittanut kysellä eri lähteistä, kuinka monta korkean tason altistunutta meillä on tällä hetkellä alueellisesti ryhmiteltynä yhtä tartunnan saanutta kohti. En ole saanut vastausta tähän yksinkertaiseen kysymykseen, joka on varsin oleellinen tieto, jonka pohjalta esimerkiksi tartuntaketjujäljityksen resurssitarvetta voitaisiin määritellä. Meillähän ei ole sitä kansallista tartuntaketjujäljitystietokantaa, josta tämäkin asia olisi helposti löydettävissä. Tietojen vaihto sairaanhoitopiirien kesken on myös hieman hämärän peitossa. Millä tavoin tartuntaketjujäljityksen kansallinen tietojenvaihto onnistuu, kun tätä tietokantaa ei ole olemassa? Nyt ruohonjuuritasolla muodostuu väkisinkin mielikuva, että tilanne ei todellakaan ole hallinnassa. Tukahdutuksen kannalta oleellista olisivat seuraavat toimet. Tartuntaketjujäljityksen resurssit kuntoon niiden alueiden osalta, joissa selvästi ongelmia hoitaa asia.
Tämä on kansallisesti tärkeää ja toivoisin, että yrittäjien etujärjestöt puuttuisivat tähän asiaan voimakkaammin. Toisena kohtana alueellisesti kohdennettu rokotusjärjestys, joka osaltaan tukee epidemiatilanteen rauhoittumista tietyllä aikavälillä niiden alueiden osalta, joissa tilanne näyttää olevan hallitsemattomassa tilassa. Tällä toimella on suuri vaikutus tartuntojen määrään. Tartunnat pitää saada nolliin. SARS-CoV-2-virus on sellainen epeli, että sitä ei kiinnosta pätkääkään päätöksenteon hitaus. Se leviää, jos sen annetaan levitä. Toimet tartuntojen hidastamiseksi tulisivat olla ketteriä. Nyt ei kannattaisi säästellä tartuntaketjujäljityksen kuluissa, vaan tehdä nopeita ja järkeviä päätöksiä. Ja kolmas kohta, jotta kohdan ensimmäinen asia onnistuisi ja on oleellista nimenomaan tässä, että tartuntaketjujäljitys myös valvoo karanteenien toteutumista. Ei riitä, että annetaan ohjeita ja ohjeita. Karanteenin määrätty ei saisi käydä kaupoissa tai asioilla. Pitäisi määrätä avustaja, joka hoitaa kaupassa käynnit. Ellei se onnistu, niin kunnan tulisi hoitaa ruokajakelu ja asiointiapu. Mikä tässä niin vaikeaa on sitten ymmärtää? Haluaisin myös muistuttaa, että on hienoa, että tartuntamäärät ovat lähteneet nyt laskuun. Osittain kausivaihteluun liittyvä ominaisuus, mutta viimeistään tänä keväänä kaupunkilaiset ovat toimineet esimerkillisesti ja noudattaneet hallinnon ohjeita. Kiitos siitä. Jaksetaan vielä vähän aikaa. Tässä piilee kuitenkin vaara, joka liittyy sinänsä positiiviseen tietoon, mutta saattaa antaa kansalaisille väärän signaalin, joka johtaakin tartuntojen kasvuun. Tiedotuksessa tulisi edelleen voimakkaasti painottaa varovaisuutta ja sitä seikkaa, että vaikka olet saanut rokotteen, niin siltikin voit saada tartunnan. Varianteista mainittakoon sen verran, että niitä syntyy sitä enemmän, mitä kauemmin virus saa tartuntoja aikaiseksi. Vaara on siis edelleen olemassa tätä kautta. Tältäkin osin tukahdus on ainoa oikea tie ratkaista tämä asia. Nyt kehitetyt rokotukset toimivat alkuperäiseen ja mahdollisesti osittain myös variantteihin. Mutta on vain ajan kysymys, milloin muuttuneet virukset ottavat vallan ja siinä vaiheessa olemme taas samassa tilanteessa kuin keväällä 2020. Kestääkö kansantaloutemme tätä samaa polkua uudelleen? Ainoa oikea tie SARS-CoV-2-viruksen täydelliseen tukahdutukseen. Ainoa oikea tie on siis SARS-CoV-2-viruksen täydellinen tukahdutus. Ja kyllä, tiedän, ei se mihinkään häviä, mutta sen ilmaantuvuutta voidaan hallita. Ja siksi toivon, että kaikki päätöksenteko ja päätöksiin liittyvä toiminta tähtäisi lopulta tukahdutukseen. Toivotan kaikille etäkuplavapun viettäjille oikein rauhallista ja virusvapaata vappua 2021. Kiitoksia.